Mä sain enetä kuin tonnin pistettä. Porukka niin vitun paskoin näissä pisteissä oikeesti. Mekin kuoltiin vaan porukalle, jotka vaan fucking 50-50 taas ARan dinkkas joka ikisen. Miks sun kanava on nyt näin isossa nousussa? Kaks päivää sitten sulla oli... Mulla oli kaks päivää sitten 270 tilaajaa. Kato, kun Leo saa ne koneen, niin kaikki hartaa tänne. Niin. Tämmönen shop. Popping up. Popping up. Session 1. Käykää sillä kaikki, se on säälty. Miks mun luki tossa session 1? Se on se sama juttu, mikä oli siis on 9. Mä annettiin sitä lämpää ja vittu. Niinku mä kävin pari zoktaksi. Hän tää osuu vähän jo. Se oli liikin yks kontrolleri, se oli low groundissa. Mä olin HGs, se äijä liikin tuhla linkkas mua low groundissa skarilla. Mitä? 50 HP, se oli niin vitun näppä. Mä oon näin, kun tulee tu pink pink. Oh no, tuo oli joku tanssi, mä en halua copyright strikea, mä haluan fucking... No. Mulla tää... Nyt ei kuulu noin. Mä haluan aura squadi, holy. Squadi, no niin, let's go. Mä en oo käynyt niinku puolista näissä paikoissa. En mäkään. Mä epään rottoo. Rottoo, onko mennä rottoo? Mä otan Mythic Minigunin. Oli vertipi näissä pisteissä. Olin tulossa kysyä milloin striimi. Mä menen tuolta rottoon, mä menen sit luvallasta. Yks menee tunnelista. Mä menen sit fucking ilmatunnel. Mä menen ilmatunnelista. Mä menen sit tähän nyt kaivosta. Kaivosta, no niin. Vitu kaivo! Puolasta! ei kannata, tai no ihan sama, kun te menette samaan paikkaan suurin piirtein. Ei... Peter, huutomerkki keskiarvo. Pikkuvikoja. Ottais kukaan puoltamäkeä, kun menee täältä ziplainin? Ei, jos sä hyppäät sit ziplainista alas, jos sä hyppäät tosta tornista alas, niin sä kuolet. Ottais puoltamäkiä. Me tosi ziplainin ja droppaa alas. Ei tänne kuku, nää botit ei tunne. Tää Space Skydive on niin vituttava oikeesti. Vittu mä kusin mun ländi. Kontestaaks meitä edes? Ei. me saatiin grotto! No way, me saatiin grotto ilmaiseks. Mitä? Saatiin grotto ilmaiseks. Ei näis peleis tuu näis pienes pisteis, kuka ei kontesta näis pakkois. Mitä? Sinä sharkki tulee vittu 20 tuloa. Okei. Okay. Oi sharkkilikin tulee 20 tuloa. Kannattaa ottaa tää puku heti, tää on ainoa verran. Nee. Missä nää vittu täältä pukua? Okay. Se on siis sen pikkutalon vieressä. Tää on parempi skinni tässä nopee. Mulla oli 9 ja sai stipendi. Oo, Peter pistelee. Mä en saanut stipendi. Mä sain melkein sai vittu vitosen stipendi. Mä olin joka päivä vittu leikkipuistossa pikkujonneen kaa. Ei oo, ne ei oo jonneen, ne on niinku Niki tai Leo enää. Mä olin niitten kaa. Joka päivä siellä. Ja sit yks meidän luokkalainen saa fucking joku ihme fucking kouluhengen nostattamis fucking stipendi. Siitä et se istu luokas koko ajan vai itki jos sille sanoi jotain. Se oli niinku vituttavin tunne ikinä mä vannon. No siis... Mitäs nyt tässä nyt pienis murehtis? Tuun pikkus kapittaa tovikella, venätkää. Shit on, Brutus. Kaspian shit on nää täällä Brutus. Scanning. Tää on iso. Siis tapaatko sen Brutuksen vai? Joo. Okei, hyvä. Honey boys. Mä saan ton... Sama heavy. Joo, tai ihmeessä. Mä haluun minigunin. Sä haluun minigunin, tää minigun näin. Okei. Niin, mut siis mä haluun mythic minigunin. Oee, noni. Tiputtamisen mestari tietää. Tiedä, kiskaa kun näyttää 5 vuotta droppaa. Tiedä, kun hän ottaa. Eli onks kerran shotgunni mulle? Taktikali mieluummin. Mulla on vaan vihreä pumppu. Oh, no niin. Mennyt mitään. Mulla on itse ihan harmaa taktika. Onks te, saatte toisten vaultissa jo? No syläasteella tois joka luokas tyttö ja poika, oisi saanut. Nice.
Mä menen etsiä tyyppejä. Hey stranger. Taas joku tyyppi. No mulla ei ole antaa ylimääräistä, sorry bro. Itse tääl on harmaa, tääl on harmaa. Pilluvater, kiitos kun tilasit. Heavy kute ei oo. Onks sun shotgun kute? Mulla on 8 ylimäärä. Ei, mun nolla. Okei, mä splittelen. Miks te mennäkään kesälle? Joo joo. Mitä? Miettäks te mennäkään kesälle? Mä en oo menossa. Mä menen rakkiin pelileirille. Oi, Kaspia menee sinne rektaan ne kaikki. No se. On mulla heavy. Onks sun Kaspian heavy? On, heavy kute on. Voit sä antaa mulle itseasiassa minigun kun teillä on, onks sul? On 50. Mulla on 400 tossa. Mutta noin kaukana, come on. Jos vaan dogshit glidaa, niin sit pääsis näin kauan, eiköhä? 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 Mulla oli vielä niin iso pää, että menin tota vettä pitkin. Mä pääsin jotenkin yhdellä glidella ihan hemmetin pitkällä, mä en tiedä mitä. Mä en oo käynyt tässä. Anton sai stipendin siitä, että vittu käsityö. Sitten kaikki mitä se teki siellä tunnilla vittuille opettajalle ja puhu munkaan. Mitä teet stipendin tuonne? Ja sit mä sain, se sai 9 siitä aineesta, mä sain vittu 7. Sä puhuit sen kaa. Striimaako Kaspian Twitchiin ikinä, kysyy Uksisarvi. En. Tää on vaan sen alt-accountin nimi, koska tää on läppänimi, eiks niin? Tää on. Mä tein tässä ison kassilla. Niin. Mä menin myös joku pelle tulee. Lähden 2 viikon päästä ulkomaalle. Okei, Nikita, pidä hauskaa siellä sitten. Buppuduppuduppudup. Me mennään ensi viikolla joku päivä mökillä, mut heti kun me tullaan sieltä takas, streamit lähtee taas. Mä oon vittu grindaa streameen koko vittu kesäloma. 11 päivä niinku tulee täällä. No ai niin ei vittu. Onko se muuten ensi viikolla vai? Mikä tulee mukaan? Mikä soolo paska tulee? Soolo FNCS. Älä kysy, se oli just äsken, mutta se tulee uusi. Niin. Soolo on niinku niin paskaa. Soolo on tylsä kattoo ja vitun niinku tylsä pelaa. Okei, okay, täys reppu. Peter rauhoitun bro. Mutta missä Peter vitun? Peter, onks tuollainen heavy bullet? Annan tässä. Joo. No niin, ja se ei oo nyt käynyt takas. Näin. Kato mä yks heavy snipe. Löytäkää taas, kräketty, kräketty. Tossa on tommonen, jos ollaan ei vielä. Mitä sä sitä rahaa, kun joudun kuitenkin maksaa? Ritmeä. Tää tyyppilä tykkäsi. Tuolla ilmasta ei oo kivi nähtävästi. Mä tiedän, miten mä pystyisin saada enemmän FPS, kun mä striimaan. Mä pääsin. And what you doing? Hetkona. Missä Kaspiano? Kaspiano vittu agen siis. Onks sieltäkään käyty? Oh, on! Tää tyyppi ehti triplaninkit mukaan. Joo, me ollaan tulos sinne. Tässä voi mennä hetki. Tää vipel tää on niin helvetin nopee tänne. Peräsit sinne. En. Se vaan juoksee sen pikkujaloilla. Ding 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 ding. Hypittää sinne. Jep. Missä nää on? On ne pelkkää right hand. Ai se tappoi itse. Mä tein muut luti right. Chillit 7 pistet. Nyt on muuten aika stacked kyllä niinku fucking 3000 pisteeks. Vittu mä oon just aika stackin. No joo. Vittu mä oon 30 koolaa ja vittu pari tirioa jälkeen. Kaspiani mitä sä alkaa striimaamaan? Joo, niin mä oon samaa mieltä. Kaspiani on vitu hullu pelaa, mä en ymmärrä miksei se striimaa. Joku pelaa teistä RP, mä pelaan heavy tän metsä. Mä oon minigun bro. Okei, pelaaks Kaspia RP? Ei, mulla on dragoni. Mä voin ottaa mun AR:n tilalle. Okay. Mulla on vaan kultainen AK anyways, niin... Mitä sinä teet? Anna mökkä, isoja. Mennä, eiks ne oo luovan... Oh my god, bro. Ei, ne oli jo nokannu sen, mut ne ei ollu tappanu sille tässä koko ajan. What the fuck? Näijät, oh my god.
Joo, mulla on sulle lisää heavy kuteja. Onks teillä RPG kuteja antaa? On. Leo, onks sul? Ei. Mulla on heavy kuteja menona. Joo! No. Tossa on 12 heavy kutia. Mitä? Mitä Elsa? Voi kiinnostaa. Niin mitä? Ei kiinnosta. Se on parempaa shotgunia niin mulle. Mulla on 2 päiviä. Mennään agensu katolle ja katsotaan missä on yeah. Tyyppejä. Akseli. Hello Aksu. Moi. Ai niin, mulla ei oo muuta, mulla on edelleen luokka viihde, vittu. Mennään. Sä voit, mä olisin tässä on aloittu kärräämätä. Pelit. Mä en mä siis. Missä? Mä en siis mennä mua. Se vittu, aah, tuolla menee äijäs. Oh my god. Mennä alo. Tuu. Me ei auttaa kans pelille. Mä landaan sen äijän päälle, vittu minikaninkaan. Mä landaan suoraan tuon äijän päälle. Okei, mä landaan tänne. Mä landaan tänne vittu laasarainen mun minikanille, kato. Jäi. Jäi, let's go. Mä fucking laasaran sitä yhden. Mistä saa 12 päähän? Mä pistin siihen meijät. Miten äijä vittu juoksusta 12 päähän? Onks teillä RPG kuten? Alue vittu, kasvi onks päde? On. Oh, täällä on joku. Jes, mä pääsen laasaran lisää porukkaa. Kräkät yks! 21 valkoista! 31 valkoista! On se kräkättyä jo. Korotkaa. Kräkätty toinen! Jäi! Vitu meija, meija blessi saas nau. Lokeis! Nice. Vika vielä. Let's go fucking shit on! Ois kasve niitä tuu pädejä missään? On tossa. Tu kun te taavinen kun tappele. Mä tarvii kun näistä yhdessä luurin. Tossa markkaa sen. Ah, täs, et sä näet, täs näin. Se olisi portaissa. Mä oon täs. Mä finaan. Ei silläkään ei ollu RPGs ladattu. Yks banaani. Nokkasin yhdessä. Nice, mä ammun RPG:n. Ai, onks se shake on, fuck. Ei se mitään, pikku vikoi. Onks teillä valkoista hiiliä? Mulla äijä, edessä. Ei. Jossain siin joessa pitää olla meidän. Tuolla näin. Ah niin muuten olikin mut. Mennään vaan menossa enää hakee. Tossa on päin. 4 flopperia. Ai se on heavy. Wait, täällä on joku. Jäi. No kattu yks kolmesta päällä! Mä shakedownaan tää. Toi äijän tuo nokat, toi nokattu, mikä mä markkasin, se on nokattu. 125. Jäi. Tää äijän oskas mua vittu heavy sniper. Sain. Oo vittu, 300 päähän niin se satisfying oikeesti. 300 päähän, let's go. Äijän paljon tappoi velu. Onks meillä on 14 tappoa jo. Antakaa RPG kuten. Ah, mulla on iso. The nervous man. Leo, mä heitän ison sulle. Ei, mä oon sanonut. Okay. Mä otan sen takas. Onks sulla RPG kun teillä on? Voit lainatkaa. Mennään tätä viivaa pitkin vaan, kun saadaan kontesta. Joo. Tässä on kaikki. Miten botteja noin? Nää on ihan vitu helppoja. No se. Mä oon kräkännyt 3 äijää tän tästä pelissä vittu tai AR:lla vittu. Mä vittu laasrasin sen yhden siihen. Oh yes. Tossa bullissa revattiin RPG. Yes. Mä RPG-täsin tohon. 13 jäätiin.
Ei, mä ammuin ohi, sori. Lähti tonne. No, okei, okei. Okay. Tapetaan ne, tapetaan ne. Yks on metalliboksissa. Fucking tapetaan nää jonnet. Kaks teidän valkoista. Niinku aina. Näkyy jotain pleikka päällä, ei tuhota nää. Täällä on yksi, me meen tappaa, että... Tää on? Täällä on joku. Oomakas! Tupladiski! Tuolla runner, runner, täällä on grappleri, mä otan grappleri, mä otan grappleri! Tuolla on skarikin tuolla stormis. Ihan vaikki. Pillityppi. Skyn toi skari on tuolla. Jätkä markkerin. Oh my god, mun netti lakas. Stormis oli. Kräkätty yks. Mulla markkerilla on polttaa. Vittu, mulla ei oo shotgunis kutei. Kokitis valkost yhteen. Lost. Noni, finaa sit suoraan. Kräkki. Noin niin bottei, mulla ei vaan FPS, en mennyt sitä mitään. Alha, meidän alapuolella on äijä. Joo. Tuossa on mun boksissa on äijä, varo. Nice. Kräkkäis. Ottakaa mun kortti. Nattu. Leo, käy ottaa mun kortti, kaspeen saa nää. Missä on? Ylhäällä. Ah, Kaspian sai sen, let's go. Ja mun työ alapuolen vielä. Kolmi, tää on uusi tiimi. Onko? On. Tässä. Nokki. Kräkki. Nice. Fina vaan. Sain. Nice. Leo vedä minei. Nää revat hasu. Joo, revatkaa mut slurpis. Me slurpin nopee. Kaspian pädäs tosta äsken. Tasan 1 mil, oee. Joo, älä mieti niitä. Joo, ne vaan aimassa sit asut. Flopperi. Ei mä voi. Etkö? Leolla flopperi. Missä väli on, Kaspian? Se on siinä jossain, vasemmalla jossain. Tää charge saa. Anna toi minigunit sit mulle, Leo. Jep, mä otin. Siin, let's go. Mä takaa tulee äijä. Ei tästä slurpissa, tossa on mun markkero äijä. Joo. Nyt on tuolla katolla joku. Ammu tuon päälle. Jes, no niin. Mä vihaan näitä tuon kontrolleri, kun ne vaikuttu pitää. Onks sä tää grappleri? Ai mitä? Onks sä tää grappleri? Joo. Kiitti. Mä menen Leon luo, Leo. Okei. Mä oon tässä Leo. Kohdattu! Nice! Mennä päällä pitää, onks siinä aika iso sieltä? Tulee uutta. On iso. Onks sulla mine? Onks sulla iso? Ei. Ei, mä en ottanu maasta. Mä en saanu niitä. Tiputa! Älä nyt kuoa! Tossa vitu. Tää käytty 2 tyyppiä. Joo, saamme se minigani. Jes, kiitti. Mulla on ihan hyviä ammoa, sun ei tarvitse ampua ammoa. Jes, kiitti. Oh my god! Shit on asiaksi just jonkun. Oliko et jää ruutuja näitä klippiä? Ei tarvi. Mä näen. Se vika. 3 äijää enää.
Paljon tappoi meillä on? Niinpä. 20. Venä. Meillä on 23 tappoa. Kräkki tonne. Mä meen. Me yritetään löytää, jos on tää. Mä pressuraan sitä. Se on yksin. Meidän selässäkin on äitiä, mutta heavy snipataan selässä. Mä sain tän. No sain. Olisin hiilissä. Olisin varmaan jotain surppii. Vika on mulluan. Eiku ei, se oli Kaspian. Se vika on jossain tuolla. Tuo menee. 34 tägeis. Ois mun markki oli seinän takana. Oh, tos ei, puu rakennut takana. Mennä pikaksaa. Mä oon tehä. Ah, mä näin tää ihan aikaisemmin. Tää oli Sky tiimi. Älä ammu yhtään. Oh, sori. Tää blokkaamaan stormi tää. Toi ykkönen. Let's go! Aika 25 tappoa, ihan vitu helppo. 26 vai? Mä oon niin hyvin, 26 pommi. Ihan 26! Oh my god, äijä. On ilmanen. Vitu ilmanen, mitä helvettiä?